maan tomussa, kunnes tulee viimeinen tuomio, pasuunat soivat ja kaikki herätetään tuomiolle ja ihmiset joutuu Jumalan tuomittaviksi. Ne, jotka hyvää, ne pääsee elämän ylös, ne ovat tehneet elämässä pahaa, joutuvat kadotukseen. Tämmöinen käsitys eri muodoissaan oli kehittynyt Jeesuksena ja juutalaisuudessa. Varhaiskristityt omaksuivat sitten vähitellen tällaisen. On huomattavaa, että esimerkiksi Uudessa testamentissa Paavalin kirjeistä, siis aidoista Paavalin kirjeistä, ei löydy minkälaista perustaa helvettiopille. Vaan Paavalin käsitys on se, että kadotuksen joukossa ainoastaan kuoleva. Heidän osansa on ikuinen kuolema. Heillä ei ole toivoa elämistä miljoonaa. Jonkun sitten tämä käsitys on sekin on tämä silmäpuun vainia liittyy näkymättömiin todistajien joukoon. Evankelis-luterilainen käsitys asiasta se, että kuolleet odottavat viimeistä tuomiota välitilassa tiedottomana vai kuoleman jälkeen heti noustu ylös taivaan. Kyllä sitten sitoutuu tähän viimeisen päivän herättämiseen ja joutuu silloin otaksumaan jonkinlaisen tämmöisen toimettoman välitilan. Mukaan ja nähtävästi yleisesti hyväksytty tulkinnan mukaan taivas kumisee vielä tyhjyyttään. Siellä ei ole muuta kuin Isä Jumala. Ja Jeesus Kristus ja hänen enkelinsä. Ja tietysti, jos ottaa raamatulliset kuvat, niin siellä nähdään olevan tiettyjä vanhan testamentin merkkihenkilöitä, patriarkkoja ja muita. Mutta tämä on siis, tämmöistä ongelmaa syntyy, kun puhutaan asioista, joista kukaan ei tiedä yhtään mitään. Meillä on siis hyvin erityyppisiä traditioita, erityyppisiä vanhoja hyviä tekstejä, jotka sitten voidaan panna kilpailemaan keskenään, mutta niitä tuskin kannattaa harmonisoida, vaan lähteä jäljittämään aina, että mistä kukin näistä teksteistä on peräisin. Yhdysvaltalaiset maksavat matkapuhelinpalveluistaan enemmän kuin kuluttajat Euroopassa. Siitä huolimatta amerikkalainen puhuu kännykällä peräti 5 kertaa enemmän ja käyttää enemmän palveluita kuin vertailukumppaninsa Euroopassa. Tämä ilmenee matkapuhelinten kauppaa maailmanlaajuisesti tarkkailevan kaupparyhmittymä GSMA-selvityksessä. No ei luulis, että amerikkalainen pystyy mitenkään roikkumaan niin paljon kännykässä. 5